No niin, Jani, muikee ilme naamalla. Taisi tyydyttää tuo tiikeripeli. Siis voitostahan täällä pelataan. Ja pelillisesti ei edelleenkään päästy ihan hyvään peliin, mutta voitto on tärkeä. Me tehtiin 2 maalia, eli se on silloin 1 maali enemmän kuin tiikerit. Mutta hyvin vaikea peli kuitenkin. Voitto on voitto. Se oli meille. Niin, aika tiukissa nämä on nämä voitot täällä. Ei täällä mitään ilmatteeksi saa näkyä. Ei, ja siis mun mielestä kun päivä etenee, niin kundit huomaa, monet muut joukkueet huomaa, että ei täällä helppoa elää. Täällä on pakko tehdä paljon puolustusduunia ja 1 maali, se voi olla jo otteluvoittaja. Inkkareita vastaan huomattiin aamulla tämäkin fakta. No sit on SM-finaali uusinta seuraavassa pelissä, ei porvolaiset tulee vastaan. Miltä tää maistuu? No siis tämähän on aika huikeeta, että me ollaan tuossa portaikossa, niin jätkät suurin piirtein pelipaidat kainalossa, että vaihdetaanko paitoja. Ja saa nähdä saadaan, kun me sota pystyy, että me ollaan niin hyviä ystäviä kaikki keskenään. Mutta toivon mukaan hyvää salibändiä. Hyvä, kiitti. Kiitos.